Hello! Nyt on hyvä väli jatkaa tätä vaihtaripäiväkirjaa. Ja ei muuta kuin aletaan lukemaan. Eli tasan 7 kuukautta olisi nyt oltu sen reissussa ja sen reissussa mä oon reissussa. Eli mä olin siellä Vermontin ja siellä reissussa nyt tässä kohtaa. Saattaa kuulua vähän toi kylpyveden valumisen ääni. Pitää kohta käydä kattoo sen, mutta toivottavasti se ei haittaa liikaa. Lumikenkäilyä ja The Real Sound of Music. Tänään nukuin aika pitkään, melkein 12 asti. Yöllä en oikein saanut hyvin unta. Jotenkin oksetti ja oli paha olo. Kävin juomassa vettä, jne. Pelkäsin vaan sen tokan unen puolesta. Ja myös siksi ei tehnyt mieli nukkua, etten näkisi lisää. Kuitenkin näin taas jotain, mutta aamulla en enää muistanut sitä, kun heräilin niin paljon. No sit vähän chattailin tänään kavereitten kanssa. Lauantai olisi tarkoitus kypeillä myös yhteen kavereiden kanssa. Ja sit mentiin siis lumikenkäilee Mia, Sally ja Pete. Mökillä vähän levättiin. Sitten 4 jälkeen mentiin Sallyn kanssa katsoa semmoinen dokumentti, miten Sound of Music oikeasti meni. Se oli tosi mielenkiintoinen. Ja myös tajusin, mä en muista tosta dokumentista paljon. Mutta muistan, että mä näin siellä sen yksi niistä, joka vuokrasi meille lumikengät, niin se oli niinku niiden Sound of Music yksi niistä lapsista. Ja se oli siis jo aika iäkäs siinä kohtaa. Ehkä niitä oli 2 elossa vielä niitä lapsia. Mut joo. Ja myös tajusin, että toissapäivään tapasin sen oikein Maria von Trappin pojan, kun olin vuokraus lumikenkiin. Sitten vaan syötiin päivällistä yhdessä ja katsottiin TVtä. Huomenna olisi sit paluu. Olisin voinut vielä loppuviikon olla esim. Koko ajan lasketteles. Paitsi on kyllä aika kiireen loppuviikko silti tiedos. Exo, torstai. Takaisin piivillään. Aamupäivä meni matkustais, oltiin takaisin joskus 3 mais. Muistin, että ai niin, mulla on harkatkin tänään. Siis menin ballettitunnille sit vielä illalla. Kotoon katseltiin Gleetä. Exo RL. Perjantai. Doctor Visit tarraa tässä. 42nd Street with DiCaprios. Kouluun jälleen menin taas. Suht rento päivä. Mulla oli terveystarkastuskin lacrosseen varten, kun vanha oli liian vanha tai jotain. Sitten kävelin Lidian kanssa niille kautta meille, jossa katsottiin hetki Lion King 1 puoli. Sitten Jerry tuli ja mentiin hakemaan Dom. Käytiin lentokentällä hakea auto Lidialle, kun se piti... No siis nyt taas tää mun eka host-perhe, kenen kanssa kestävä tässä puhun. Haettiin auto Lidialle, kun sen piti jo mennä koululle. Me mentiin syömään Panera. Ja sitten talolle takaisin ja koululle musikaaliin. Se oli tosi upea. Sitten vielä me 4, Lid, Dom, Cherry, Mia plus Robbie ja sen äiti mentiin Olive Gardeniin jälkkäreille. Siis tää on vissiin se musikaali, missä mä olin mukana. Mut lopetin sen, koska aloitin sen lacrossen. Mut se oli siis se koulun musikaali. Ja sitten ne vei mut kotiin lopuksi. Oli tosi mukava päivä, varsinkin ilta. Exo RL. Lauantai, St. Patrick's Day, almost. No tänään ei oikeesti ole toi päivä, vaan seuraavalla viikolla, mutta tänään oli paraati Syracuses. Se oli tosi siisti, tuli ihan irlantilainen olo. Ihmiset oli normaali hullumpia todellakin. Lopuksi oltiin hetki jotenkin college-tyyppien kanssa, kun Sallyn poika oli yksi niistä. Sally onneksi häippäs, niin oli paljon hauskempaa jutella niillä muilla jne. Ne vaikutti ihan Suomeen 17-18-vuotiailta, vaikka oli 26. Tosi outoa, kun tunsin olevani samanikäinen niitten kanssa, vaikka ne on melkein 10 vuotta vanhempia. Ai niin, aamulla skypetin kavereiden kanssa. Illalla katsottiin ihan hyvä leffa nimi kai The Perks of Being a Wallflower. Juttelin Skypessä taas kavereiden kanssa. PS, apua vanhojen risteily huomen. Haha. Mun pitää käydä kattoo toi kylpy. Minkäs mä jätinkään?
sunnuntai, lazy day. Heräilin joskus 12 mais, tein ruokaa, jotain ihmesekoitusta, leipää, tonnikalaa, sieniä, tomato, jne. Sitten olin koneella, juttelin kaverin kanssa vissiin, otettiin skypet ja juteltiin FP:ssä ja skypet chatissa moniin eri kavereiden kanssa. En mitään erikoista siis tänään tehnyt, ainakaan Amerikka-elämääni liittyen. Äsken kyllä tilattiin lacrosse-vaatteet ja lentoliput kotiin. Nyt se on virallista. Tuun kotiin kautta lähden täältä noin 100 päivän päästä. En osaa sanoa, onko se paljon vai vähän. Nyt menen syömään Ben & Jerry's jätskiä. Ei jaksais mennä kouluun jo huomenna. Varmaan kuolen seuraavan viikolla, kun yli 3 tuntia harkat joka päivä. Oh god. XOXORL. 100 päivää jäljellä, maanantai ja otsikkona stressikuolema. Herääminen oli tyhmää, kun viikonlopun aikaan oli siirretty kelloi, niin oli ihan pimeät. Olin jo valmis, mutta vielä omassa huoneessa avasin verhon ja näin kun bussi tulee sieltä ihan just. Otin repun ja harkkapussin ja juoksin ulos, laitoin kengätkin väärinpäin jalkaa. Siis ehdin kuitenkin. Koulusekat tunnit vaan tärisin stressistä ja pyörrytti aina kun olin pystys. Oli niin paljon läksyjä, läksäreitä ja kokeita, niin ei ollut aikaa syödä lounasta. Mulla oli joku vanha jogurtti kyllä mukaan, niin muutaman lusikallisen ehin siitä yhdessä välissä syödä. Onneksi Sally toi mulle mun mailan suojalasit ja hammassuojan ja huppareit, kun tryoutsit alkoi tänään. Oltiin siis pihalla 3 tuntia, piti juosta maili mahdollisimman nopea. Sain alle 8 minuutin, joka oli siis kuulemma hyvä tarpeeksi, jos saa sen alle. Maili vähän pyöri sen jälkeen, mutta ihmeellisesti vaan juoksin. Maili on siis noin 3 kilsaa, ehkä vähän päällä. Onko se niin paljon? Vissiin. Tai joku 2 tai 3, jotain sellaista. Maailma pyöri, mutta ihmeellisesti vaan juoksin täysin, vaikka voimia ei ollut enää yhtään. Olin siis kotona 6.30, purkasin kamat ja laitoin valmiiksi huomiselle kaikki. Sitten 7 oli ruokaa, Sally teki kanaa, vihanniksi, riisiä. Oli hyvää. Eilen vissiin alkoi kauhea nuha ja yskä, päänsärky. Join jotain teetä ja otin jotain yskänlääkettä, jos se vaikka auttaisi. Sitten 10 asti läksyjä ja pyykkejäni. Huomenna kaikki tää ja joku rotaritilaisuus. Oh gosh. No, pitää nyt jaksaa. Kohta on jo viikonloppu. Sitten nää 1 viikko. Kohta on jo viikonloppu. Maanantain kirjoitan. Sitten nää 1 viikko kautta pari päivää, niin muutan vikan kerran. Wuhuu. Loppu on jo lähellä. Sitten nykin matka. Kysymysmerkki orientaatio, tanssikisoi, konsertti, laks, harkkoi, jne, XOXORL. Tiistai. Koko päivä oli siis aika tuskaiset tunnelmat. Nuha vaan paheni, mutta kuulemma muilkin, niin ei se mitään. Pohkeet ihan jumis. No siis tämän päivän elin yksisilmäiseen, kun piilari tippui toisesta silmästä. Miten on näin uskomatonta jotenkin. Tippu toisesta silmästä pihaluotelles bussiin. Liikkatunnilla oli kivaa, kun näin taas Mibo. No meillä on vähän semmoinen porukka, mutta en muista nimiä, vaikka ollaan koko vuosi jo aina pidetty yhtä liikas. Sitten oli 3 tunnin harkat Raylla, eli siinä niin toisella koululla. Oli rankkaa. Sitten Sally tuli hakea, vaihoin vaatteet kotoon. Siitä mentiin laulaa ja viihdyttää vanhuskotiin St. Patrick's Dayn kunniaksi. Oli kyllä hauskaa ja saatiin lopuksi subit, limsaa, sipsiä. Olikin jo hieman nälkä siinä vaiheessa, kun lounas taisi olla jogurtti ja banaani. No sit katsottiin Big Bang Theory ja otin mansikoit, kiiviä ja jätskiä. Nyt nukkuu. XOXORL. Keskiviikko field trip. Harkkoja aina vaan, vaikka mikä ois. PS 10 tuntia liikuntaa tällä viikolla 3 päivässä. Aamulla olisi voinut jäädä nukkuu. Onneksi oli vain 1 ja 2 tuntia. Sitten mentiin katsoa Syracuseen näytelmään Midsummer Night's Dream. Se oli ihan kiva. Tämä muistan jotenkin hyvin, että sellainen niinku field trip, niinku koulu, mikä se on, niinku luokkaretki tai semmoinen. Se oli ihan kiva. Koulu leihittiin 9 tunniksi. Kävin tekemään Samin kanssa teippauskokeet training roomilla. Sitten harkat lumisateessa 3 tuntia, juoksuu taas ja läksijuttuja. Tryoutsit on nyt ohi. Pääsin varsity, wuhuu. Eli siihen niinku haastavampaan lacrosse-joukkueeseen. Sally tuli hakemaan mut. Käytiin Dunkin Donutsilla.
Menin studiolle. Tunnit ei mennyt hyvin, kun tanssiaismaisuus oli aika hukassa laksharkkojen jälkeen, mutta onneksi näin taas Lisa, Michelle, Brandon yms. Oikeesti 3 päivässä huomaan, kuinka mun vartaloni muuttui ihan sikana. Lihakset vaan tupsahtaa jostain. En halua mitään mutanttikroppaa. Jalat ja kädet varsinkin ihan julmettomat ja näiden 3 päivän ansiosta. Joo, hyvöit. XOXO RP. Tätä on kyllä mennyt nyt ja jonkun verran mun pitäisi sinne kylpyyn mennä. Tätä on kiva lukea. Luetaan vielä vähän. Torstai roskisvalvontaa. Koulussa alkoi päivä hyvin chai lattella ja olin muutenkin panostanut sen verran, että hupparis ja kollareissa meni tää päivä. Ihanaa. Lounas oli aika hauska, kun menin Mätin kanssa silleen semmoseen, mihin ihmiset vie roskat jne. Niin siellä näki ihmisiä ja tuli juteltua monille. Huomenkin menen sinne. Siis mä en tiedä mikä meni ihmiset vie roskat. En tiedä. Harkat oli koulun jälkeen taas. Oli niinku nyt vaan varsity tytöt 3 tuntia. Tuuli oli kova tällä kertaa. Sitten Dick Baker tuli hakemaan mut. Se oli yksi niistä rotareista. Menin niille. Syysi oli laittanut mulle voileipiä ja keittoa. Ne on niin mukavia. Samat keillä olin joskus illallisella jeneä. Sitten Dick vei mut... Dick. Sen nimi oli toi. Varmaan Richard oikeesti. Vei mut balettiin. Siellä oli tosi kivaa taas. Pääsin testaamaan uusia kenkiä, niin baletissa oisko Megan lupes ommella ne kasaan. Se on mukava myös. Se on 23V naimisissa ja vauva. Sitten Dick heitti mut kotiin. Anteeksi, toi oli tosi mukava tyyppi toi Dick. Katoin Gleetä, tein vähän läksyjä, söin hedelmiä plus Ben & Jerry's. Mukava päivä siis takana. XOXOR. Perjantai. It's Friday, vaikka siltä ei tunnu. Koulussa semmoinen normipäivä, ei kai muuta. Sitten oli harkat sen 3 tuntia taas reillä. Sieltä sit Matt ja Louna tuli hakemaan mut. Kävin kotoon heittäis harkkakamat. Siellä oli meillä tosi hauskaa. Tai siis kun mentiin Mattille jne. Sitten se heitti mut kotiin 10 aikoihin. Yritin käydä mahdollisimman nopea nukkuu, kun lähtö aamulla kello 5. XOXO RL. Meillä on tullut aivastus. Lauantai. Muistotilaisuus Oneidassa ja aikaisharkat. PS 20 tuntia harkkoi tällä viikolla. OMG koululiikka 1 tunti. Heräsin 5, kun Mädi soittaa ja mun olisi pitänyt jo olla valmis. Hups. No sit koululla juostiin. Niitä oli joku sieltä Lacrossesta toi Mädi. Sitten koululla juostiin, harkattiin, uitiin huppareissa ja kollareissa. Niin siellä koulun uima-altaassa uitiin huppareissa ja kollareissa. Saatiin uusi paita. Sitten mentiin yhdessä Lexin luo aamupalalle. Lopuksi Nicole toi mut kotiin. Tämän mä muistan hyvin. Joo. Toi on hassu, kun siellä oli niinku ruokaa ja sitten mulla jäi joku rappi tai joku. Ja sitten se Nicole niinku oli silleen, se voi niinku kääriä se mulle mukaan. Että se on tosi hyvä siinä. Sitten mulla jäi niinku mieleen se, että se niinku kehui itseään, että se on hyvä käärimään tai niinku tekemään rappeja. Musta se oli jotenkin erikoisesti sanottu, mutta niinku siistiä, että se osaa tolleen kehua itseään jotenkin niin sanotusti mitättömästä asiasta, mutta jäi mieleen. Kävin nukuin varmaan noin 4 tuntia. Sitten heräilin, menin suihkuun, skypetin hetken. Sitten lähdin Sälin mukaan Oneidaa erään kuolleen entisen vaihtarin Andyn Itävallasta muistotilaisuuteen. Siellä oli ihan kivaa. Syötiin. Siellä oli myös Coco, eli ranskalaisvaihtari. Ja yksi tyyppi, joka oli ollut Suomessa vaihossa viime orientaatioissa. Asuin niillä, mutta en tavannut tuota poikaa silti ennen. Se osasi puhua vielä vähän suomea. Automatkalla kotiin oli hyvät keskustelut Sälin kanssa. Se vihjasi, että yksi vaihtari olisi menossa kotiin. Vihjeiden... Niinku, että se jouduttiin lähettää kotiin. Epäilyjen perusteella veikkaan... en mä ehkä sano, mutta ihan sama. Ei sinänsä mikään ihme, mutta kuulemma 4 päivän päästä saan tietää, mutta on aika varma tosta.
Kotoon sit katsottiin leffa Rise of the Guardians, semmoinen lastenleffa olo, niin siksi. Mitä? Olo? Haluttiin katsoa lastenleffa, siis okei. Good night, XOXO, RR. Shopping. Nyt tää on pitkä video, mutta ei se mitään. Mä nyt haluan lukea. Shopping and skypeying. Siinä joskus yhden aikaa lähdettiin kaupoille Salinkaa, ruokakaupoille jne. Sitten kotona skypetin kaverin kanssa jonkun aikaa, varmaan jonkun pari tuntia tai 3. Sitten oli ruoka, söin. Miksi on näin nälkä? Sitten Anton kertoi Fases, että se lähetetään kotiin. Okei, siis... Niin. Siis hetkonen, tiesin. Siis olikohan toi nyt sit se ruotsalainen vaihtori? Katoin vähän telkkuu ja kirjoittelin pari runoa ja ehkä pitäisi tehdä läksyi, en tykkää. XOXORL. PS, kohtaan on jo muuttokin. Juu. Maanantai. Pitäisikö tähän? Tähän voisi lopettaa. Tästä alkaa sitten uusi viikko. No, mitäs sitten vain, että kiitos vain kun kuuntelit ja palataan asialle sitten taas. Ja kaikkea hyvää sinulle. Kiitos, että olet siellä. Mä menen kylpyyn. Moikka!